Äijää on puuhannut. Asteikolla 1-5, kuinka paljon vitutti tehdä toi? Ei niin paljon kuin olisi voinut kuvitella. Mut joo, siellä on sitten tosiaan toi teidän toiminta-alue, niin siinä on valmiiksi tommoitteet aakkoset ja numerot, niin saatte helposti ilmoitettua omasta sektorista, mistä olette. Ehkä auttaa teitä liikkumaan. Tosiaan me aloitetaan sitten tuolta oikealta ylhäältä. Noin, nyt lattaa. Ja sitten tässä on tosiaan se, että voitte nyt vähän valita, että millä te haluatte tuonne alueelle mennä. Voitte ottaa jotakin rannikkoa tuosta satama-alueen vierustasta ja mennä sitten maita pitkin sinne. Ja noi L1, L2, L3 ja noi tuolla, niin nämä tarkoittaa sitten, että ne on niin kuin laituri 1, laituri 2. Helpottaa sitten teitä siinä, kun teidän pitää se rahtiloki käydä tappaamassa. Tai ei teidän tarvitse, voitte jokaisen aluksen tutkia yksitellen, jos haluatte, mutta siinä menee sitten aikaa ja todennäköisesti kuolema koittaa. Ja punaiset noi huutomerkit, niin siellä on sitten vihollisen vahvistuksia alkaa tulemaan, että täällä on yksityisjoukkoja, tämmöisiä palkkasotilaita, mitkä sitten vahtii. Ja te tosiaan omistatte yön, niin pitäkää siitä paras hyöty itsellänne, eli voitte laittaa IR-stroopit itteenne ja liikkua varjoissa ilman, että viholliset teitä näkee niin helpolla. Respawnit. Mitä ne on? Siviilit. Mitä ne on? Niin, mitä ne on? Työntekijöitä alueella. Niin kuin. Joo, työntekijöitä on alueella, mutta ei kovin paljon, koska yöllä ne ei ole siellä töissä niin iso määrää. Rules of engagement. Jos teidät nähdään, niin ampukaa. Koskee myöskin siviilejä, ei todistajia. Paras teltti on se, missä ei ole jäähenkiä, eikä tämän todistajia. Näinhän se on. Toi, mitä toi 245-merkki meinaa tuolla? Siinä laituri kolmosessa on 245 laiva. Se on se, minkä takarahtiluukku on avannut, tämä meidän vasikka teille. Eli pääsette sitä kautta niin kuin suoraan tuonne satama-alueelle. Ja sitten tuolla toi, mikä pidempi onkaan tuossa. Niin siellä on kans sitten toi tikkaat, mistä pääsette tonne satama-alueelle ja edetä sitten tuolla. En onkaan. Ja. Sitten tosiaan tuolla noin pari Overwatch-paikkaa, niin kun vieras vilkasi niitä kuvia, mitä mä laitoin tuleviin operaatioihin, niin sulla on jonkin sorti käsitys, että millainen näkyvyys sieltä on tonne alueelle. Ja aloitat sitten tuolta. Ja siellä sulla on pieni arsenaali, mistä saat otettua sitten sun sniperit sun muut. Niin, oliks toi Marko paikka se, missä olet taas niput? Mitäs noi alaspäin nuolet sit? Mitä ne on vetäytymispisteet sitten Markolle. Okay. Siinä vaiheessa, jos te lähdette niinku vesiteitse, niin Marko vetäytyy sitten se maahan päin. Mut jos kaikki paska menee tuulettimeen, niin sitten piikut tulee hakemaan teidät LC-stickiltä. Ja silloin sit Marko hyppää myöskin siihen kyytiin. Toi, jos siellä alueella on jotain yksityisiä vartioita, niin mitä nuo vahvistukset sitten on? Onko ne poliiseita vai paikallista armeijaa? Ei ole paikallista armeijaa, mutta ne on sitten toista tämmöistä palkallista armeijaa. Joku ranskalainen porukka muistaakseni. Okei. Okay. Ja niillä saattaa olla sitten kovempaa varustusta. Me ei olla satavarmoja, että mistä asti ne lähtee sitten tulemaan. Onko niiden vasteajasta mitään tietoa? Nopeimmillaan 5 minuuttia. Löytyy myös veneitä. Okay. Onko se etsikin paikalla? Joo. Haluatko sä olla snippu vieraan kanssa? Voin mä olla. Joo. Ei tarvi olla sen yksin sitten.
Mä ajattelin, kun sä oot niputellut välillä Liberoinnin puolella. Niin, voin mä vaikka pelaa spotteria sillä. Joo, mä sitä itekin sanoin, että musta olisi ainoastaan hyöntyä rangefinderilla. Joo, esikin voisi sitten kans purkata ne kuvat, mitä asia tulevalla operaatiolla. Niin siellä noista Overwatch-paikoista niin esikuvat, että näkee sitten vähän, että millaista näkymää sieltä kustakin saa. Ja tässä mennään itse asiassa, nyt on kaikki vissiin paikalla. Frogi on vielä tulossa näköjään. Joo, mutta Frogi tulee sitten, kun tulee. Joo, mutta... Yes. Channel left your channel. Mm. Hyvää päivää, Delta Prime. Hello. Päivää, latausruutu. Joo, kyllä te sieltä pian pääsette pois. Katooko Marko ekaks pois vai briefaatko sä? Mä tässä vielä selitän tälle teikäläisille, kun te lähdette tästä ajelemaan, niin siinä menee hetken aikaa. Joo, tässä on teillä sitten, voitte vaihtaa aseistusta. Teidän tiimijohtaja määrää sen, että mitä asetta te käytätte. Ja siellä pari saittia, mutta sitten jos käyttää noita termaleita, niin kaikki optiset on aika hyödyttömiä, ja Tyron saitit on termalia kanssa paras. Kaikilla pitäisi olla 152 käytössä, eikö? Joo, radiotsekki vielä munkin puolelta. Noin. Yes. Yes. Ja sitten, missäs meidän tarkkaampujat on? Tää seinä vieressä. Joo. Tästä siis tulee 20 freimiä. Mulla on vaan 20 freimiä jostain syystä. Ja. Onkohan se tää laiva? Se voi olla tää laiva aiheuttaa. Tanoa nyt aina muutenkin vähän. Mitäs sä sanoit tästä saiteesta? Se ei varmaan koskenut sua, kun sä oot snipu-tiimissä. Jep. Snipuillaan termalit käytös sitten, ihan se skouppina. Snipu-tiimi, hei, mä teleporttaan nyt teidät tonne, teidän aloituspaikalle. Onko siellä arsenaali? Op. Ja okay. Arsenaali. No niin, hei. Joo, ja me ei käytetä termalitähtäimiä sitten. En mä tiedä, ei me varmaan aseistus tarvi vaihdella. Mitäs meillä oli? Joo, tohon ei taida saada. Itse asiassa saa tohon wetsuittiin vähän jotain laitettua. Kannattaa tunkea sinne noin backlightit ja mikrodagrit ja semmoset epäolennaiset jutut. Että on helpompi muitten sit penkoutteen reppuun, jos tarvii sieltä jotain. Mä menen noille vielä vähän kyselemään, niin olen joo. Hetken poissa. Yes. Selvä. Kannattaa varmaankin pitää ne ironit sit, jos haluu hyödyntää noit termalilaseja. Ne ironit tosi... Tai no voi sitä taskua jonkun tähtäin, mä tarvii pidemmällä ampua, mutta... Luulen, että me ei ihan hirveen pitkälle siellä satamassa ammuta. Aivan joku mikkään skopet ei oo yhteen sopivia termaalia kanssa, se lasi blokkaa se. Joo. Mut oliks meillä mitään akokkii tuolla tai mitään? On siellä, mut... Joo, toi SU-230. Joo. Mä otan ainakin taskuun sellasen, että sit jos tarvii ampua vaikka laiturilta toiselle, niin on sit joku millä ampuu pidemmällä. Joo.
kaattaa pommit. Eiks meillä kaikilla oo? Meillä on kaikilla sama. Meillä on kaikilla 2 pommia ja detonaattori. Ei, mä luulen, että se on ihan hyvä, että kaikilla on, että jos joku tippuu. Tai ei oo väliä, kuka puskee mihinkin. Joo, ja kun meillä on alle 29 kiloa paino, niin ei oo mikään kauhea ongelma. Kannattaa parit ylimääräiset vippaat ottaa vieläkin väärin sieltä arsenaalista. Joo, ihan hyvä. Progillekin tiedokset, meillä on termalikiikarit nyt käytössä, että jos sä painat N-nää, niin se pistää ekaksi yönää, ja sitten kun painaa uudestaan, niin se pistää lämpönää. Ja se lämpönäkö toimii ironien kanssa parhaiten, niin ei välttämättä kannata ottaa mitään tähtäin sit aseeseen. Tai jos ottaa, niin se SU-230 pitäisi oli. Kun siinä on päällä se 1X. Jep. Siinä on vaan sit se huono puoli, että close quartersissa voi olla vähän tönkkö. Niin. Vaihdella sitä saittia. Mutta no mä oon tottunut, sitä tekee muutenkin. Joo, mä pidän se itse irti sillä lailla, että jos tarvii johonkin pidemmän lampun, niin laittaa siksi aikaa vaan. Jees, onks no kaikilla? Niin. Joo. Ottakaa se nyt sitten hei tommos niinku badass kävelytyyli, te ootte vittu Delta Prime, että mitä perseilijöitä, niin kato, kävelette tälleen tyylikkäästi, täällä niin saa hienoja screenshotteja. Anteeks, mä oon kyllä täydennysmies. Ei jumalauta, mihin meidän budjetti on taas mennä? Missäs meidän vene on? Mennään sit veneelle päin. Otatko sä muuten jossain kohtaa sit vieraan ja etskin irti tästä meidän squadista ja laitat ne omaas? Joo. Ei toimi. Ei toimi. Mitään vittua. Ja se vielä toimii sillä kun se kuuluisikin. Hienoa. Kyllä. Täällä on sitten meillä veneet teillä. Meillä on nyt valinnanvaraa. Me ollaan pari tommoista siviiliä RHIP-tä. Niillä pääsee vähän nopeampaa, mutta ne huomataan helpommin. Ei me semmosia käytetä. Asia selvä. Onnea matkaan. Ja sit vielä semmonen juttu, että toi... Se voi olla vähän bugista päästä sinne laivan takaosasta, jos te sieltä menette. Siin pitää sit rämpyttää vaan sitä user actionia, et hyppää tai joo. Kiipee. Okay. Onnea matkaa! Kiitti. Onks Marko muuten täällä samalta ajurella? Niin kaukana, että... Mä epäilen kanssa. Se on hyvä tietää ensiksi. Mihin Overwatchiin ne meinaa mennä, kun... Niin. No, se selviää sitten. Mistä päin me lähdetään sinne menee edes hetkonen. Kummastakin rannikkoreittiästä ottaa tulla vahvistuksia. Ajappa sillä veneellä vähän eteenpäin. Okay. Vielä stoppista. Jota? Ei siihen, me vaatii. Ja siis tää... Ah, okei, okay. Selvä. Looking good, boys. Keep up the good work. Joo, me varmaan mennään vaan sit tonne L5-sen kärkeen. Muistan, että siinä pitäisi olla tikkaat.
Joo, mä sen kirjoittelin jotain tekstiä, mut iso osa jäi ohi. Tai itse asiassa niin. No joo, mennään tuolla nyt ensiksi, ajetaan sen lähemmäksi ja katsotaan, että jos saadaan Markoon yhteys, että mitä ne näkee. Jos ne näkee siinä L5 kohdilla jotain porukkaa, niin ei mennä sitten siihen. Lähdetään ajelemaan vaan sitten johonkin tuonne. Piirrek viiva. Pysytään tuohon viivan kärkeen ensiksi. Kuuntelemaan. Aika hyvä. Kuskipaikat näkyy hyvin huonosti ton eteen. Sanokaa, jos meinaa johonkin törmät. Joku laiva siellä on edes. Joo, sen verran mä näen nyt. Enempää mä näkään. Visible laser, niin vipu näkee sen, niin reagoitte välittömästi. Meillä on lampu sitten käytössä. Eiku niin visible laser? Joo, visible laser, just nimenomaan IR-ään ei reagoi. Tai niin on jo peti ja viikomista lapsissa. Marko, Oolo. Hopeti, hopeti. Tota, mihin Overwatchin te olette menossa? Mä en tiedä. Ootteks te lähtenyt vielä liikellä kuitenkaan? Mä en. Tää muistutti sitä pupukeskustelua. Annin lempieläin on pupu. Oletteko te siellä Overwatchissa? Ei. Oletteko te liikkunut? Ei. Aiotteko te liikkua? Ei. Ne, se on varmaan kun niitä tarvii kasaa kokonaan alusta loadoutit siellä. Varmaan kestää. Taitaa näkyä noin sataman lamput. Joo. Joo. Meillä on viivan kärkeen ottaen. Oliks meillä komentoa yhteyttä lainkaan? Me oliks se, että... silleen, että me laitamme kesken. Kyllä, teillä löytyy komentaja nimellä Odin. Mistä sitä kontenttia sitten kuikata? Kannattaa varmaan kirjoittaa tuon mappiin ylös. Paolo, oletteko päättäneet, mistä te menette sisään? Tällä hetkellä vippiteoria on L5 vierestä ja laiturin kärjestä, mutta odotellaan vielä Markon pääsemisasemiin, että tota, saadaan vähän intteliä siitä. Me luullaan, että L5:sta ette välttämättä pääse kovin helpolla sisään, koska ei välttämättä ole noita tikkaita sillä alueella, että majakan päädyssä on kyllä sitten ainakin tikkaat. Eli sinne tossa polo insert-merkin kohdalla on, mutta ehkä ei olekaan sitten. Marko, mikä sitten status on?
voitais kyllä ehkä mennä tonne westipuolelle satamaan. Ja kippailla sinne kattoo ne rahtilokit, niin saadaan tietää, mikä se laiva on. Eli D2 siellä kulmas vai? Ei kun A2. Mitäpä teille kuuluu? Tulla Overwatch 2. Kuitti. Me muutettiin meidän insertti tonne Alpha 2. Jos saatte katsottu vähän, että olisiko sen insertipisteen ja rahtilogien välillä jotain liikettä. Partia vaan pikkulintu. Patteri. Huitti. Poloinsertti ja rahtilokkien välissä on yksi kahden miehen partio johonkin tietä pitkin tälle. Kuitti, kuin lähellä se Little Bird lentelee sitä poloinserttimerkkiä? Stop. Löytelee satamaan iihti puolella tällä hetkellä. Koitetaan päästä sinne. Katsotaan päästäänkö. Odin Markolla, kuuleeko Marko? Marko kuulee. Kapteeni. Koittakaa kattoa, näettekö missään korkeilla paikoilla tarkka ampuja, niin ottakaa heitä ylös. Saatte sitten helpommin hoidettua homma. Pitäkää silmällä, siellä näkyy sumussa välillä sitä kopterivaloja, niin jos se lähtee kääntyy kohti, niin kannattaa tilanne uusi. Itse asiassa, ei kun no joo, jatketaan vaan. Meinasin, että uitas loppumatka, mutta ei. 400 metriä jaksa uida. Joo, vaikka me uidaankin kovempaa, kun on missä tullut siitä. Siis loistakoon Shanghai valot. Vittu, mitä mä sanoin? Mitä mä sanoin siitä laulamisesta? Mä oon Seija, eliitti yksikkö, eikä mikään vitun gunaukko saati. Täydennysmies.
Eikö oo? Aika lailla Shanghai-volot, mä sanoisin. Ootteko käynyt koskaan Shanghaissa? Kopteri, pysääpäs. Oh no, hypätkää veteen! Mistä tää vittu antais? Jatketaan. Käytä Ctrl-tupla V:tä, että se pitää vähän ääntä tää vene. Selvä. Missä se Little Bird? Toi ei oo se Little Bird. Ei, toi on se MI6, vaikka se tuli se on. Musta näyttää, että se paskiaaren kääntyy ehkä. Mene sillain näpyttelemään. Ja laskekaa äänenvoimakkuudet puoleen väliin palkkiin, jos ei ollut jo. Yes. Mitä? Okei. Et kävi armat. Kun se vene liikkuu vielä, niin siitä hyppätään ulos. Hei, Aksu, tuuppa niin auttaa, kun nää kaksi hyppäs ton veneen eteen ja se... Saatana. Okei, okay. Ei mitään. Vittu, siellä meidän ammattispesialisti. Mitä vittua? Ei ollut meidän vika. Te hyppäsit ulos enää, kun se vene pysähtyi. Ei ollut teidän vika. Markolle tiedoksi, Paul on insertannut Paul-insert-pisteellä. Alright. Ottakaa kaikki omat värit. Saatte valita itse. Vähän ärsyttävää, kun meillä ei ole omia lyhyen kantaman radioita, niin pitää säädetä noita Markoa sit koko ajan komentoa. No. No joo. Siellä oli arsenaalis kyllä, mut no. Mä mietin, että sanonko, mutta ei. Sama juttu, tänne kun mäkin ajattelin, että ei se varmaan niin. Toisaalta meillä voisi olla toinen pitkä. Markolle tiedoksi, me käytetään tätä meidän lyhyen. Joku pitkä. Never mind. Ottakaas 3-4-3 tuolta. Eikö melkein kansi... Mitä tämä on? Eikö melkein kansi ottaa toinen 1-5-2? Ei, meillä on niin pitkiä matkoja. Very well. Vaihtakaa se PTT-1 kanssa. Tai sit voi jättää pois se 1-5-2 kokonaan. Voi jättää se kokonaan pois, jos ei halua konfailla. Joo, mä näin sen aikaisemmin. Mites kohtaan se on? Marko, karttaa merkattu snipu. Merkki. Saatteko silmiä, onko se tarkkaampuja vai ihan vaan tarkkailija? Se on tarkkaampuja. Tarkkaampujalta näyttää. Tuntuu, että ne ei ottanut niitä termalikiikareita. Työntekijä tuolla rekoilla edessä päin.
yksi partio tulee meitä. Aida toisella puolella. Voi vittu. Mistä? Marko tuli vapaa. Tuossa aidan toisella puolella. Kapteeni on vaan lihava. Turpa kiinni. Nostakaa volyymit siihen toiseksi ylempään. Taiskohan se snipu-tiimi tuottua ton snipun tuolta. Markos, tuu sitä snipu-merkillä olevaa tyyppiä, se on vähän meidän tieltä. Eihän sä katois teitä päin. Teistä sä oot työksyhallinen. Tuoksentelee Nordvest-suuntaisesti. Se snipu tähtää lentä. Edessä vihollinen. Kaikki pitää ampua ite. Niin vittu. Vitus niput. Satana siellä vetävät käteen vaan kuitenkin. Koko eteenpäin vaan. Se tippu. Tätä nyt oletettavasti on tuossa niitä vahvistuksia, kun me ollaan näin paljon pidetty meteliä. Joo. Pidetään liikettavan päällä. Mä voin paikat sun jalan. Joo. Hienosti kyllä lampu sua jalkkaa kerrasta. Okei, otan torniketin takas. Selvä. Pitäkää Marko vähän silmältä ympäristöä, ettei sattu ketään selkää. Teidän selkään siis. Ei kun tuolla ei ole lamppu. No. Ihmettäni kun ei näkynyt termaleita. Lähestyy.
mikä oli polon vahvuus? 4. Meistä southwestiin 50 metriä. Meistä southwestiin 50 metriä. Vestisuuntaisesti kävelee yksi tyyppi. Toisella puolella aita. Joo. Saatteko te hoideltua sitä ampujaa meidän southwestista? Southwest meillä ei ole visuaalia siinä. Se on siinä tiellä. Ei nähdä ampuja itessä. LMG. Takaa tulee, liikkuu eteenpäin. North, northwest, LMG. Tai joku. Lipas. Tästä aidasta läpi. Hei, south east east, joku tyyppi. Säkin tie yli. Selvä. Tullaan tie yli. Kierras siitä vasemmalta se sisäpiha. CPR. Paikka. Joo, mä just äsken vahingossa koitin. Me nähdäänkin noilla thermal-kakkuloilla tuosta kopesta läpi. Hyvä sitten. Se voi olla, se loppuu. Joo, se voi olla, että se oli joku bugi. Huomioi kai, että ikkunoista ei nää sit thermalin läpi. Oh, se nyt hankala tapaus. CPR. Pulssi. Joo, sä oot henkis. On se nyt kumma, kun ei käynnistä. CPR.
se venaa heräämistä. Sulla on epipäni. Nostaa joku 3. Odin iskuryhmälle. Meillä on havaintoa, että vahvistusjoukot ovat lähemmässä paikkaa. Otas kantaa aluetta. Olkaa valmiita. Polkuita. Selvä. Otetaan kärräykseen ja mennään. Okei, se heräs. Tuo mikä 3-4-kerroksena. Joo. Joo, näärä. Muistakaa varmistaa tajuttomat, että ne on dead. Mä joku mun selkää laita ylös. Hei, Rautis, tuu mun kanssa. Selvä. Froggy, hae sä toi aksu tuolta toiselta puolta taloa. Kato hoodista. Sinne vai? Menkää Frogin kanssa. Marko, me ollaan tässä rahtilogirakennuksessa. Meitä ammutaan sauttista päin tarkkuuskiväärillä. Näettekö mitä? Sekä silmällä kanssa niitä lokee. Tuhottu. Ah, vittu, anteeksi. Mä siitä jo kerran kävelin. Mitä helvettiä sä lakasit? Mä katsoin, että siitä meni vihollinen. Sinne niinku oikeesti vilahti silleen lakaava paskiaineen ja sit mä katsoin vaan, että meni muuten. Okei. Okay. No, olis mun pitänyt jotain huikata. Se on nyt joku sienihemmo vastustaja ainakin. Okei, okay, sit tähän talon sisällä nyt liikkumiseen. Onko teillä Marko silmiä tähän meidän rakennuksen ympäristöön? Toi oma naatti, mikä heitettiin. En tiedä. Granaatti. Voi vittu, naatti. Kolmanteen kerrokseen sieltä. Mä oon täällä teidän edessä sitten, älkää mua ampuko taas. Ja sinä siviilitkin ampuuko ne? Joo, ei jätä todistajia. Kettä ei saa jättää henkeä. Okei. Okay. Kerrankin. Joo. Okei. Käydään rakennukset. Käydään huoneet läpi, pitää ne rahtilokittaa tuosta. Pikappasi jotain. Hei, varo,
Marko, kohderakennuksesta east, niin meitä snipotetaan taas. Näettekö mitään? Help, mu ase kuukoffa. What to do? Vaihda pistooli. Poista lipas. Helpoin on vaihtaa pistooli, antaa se jäähdyssä taskussa. Kuinka vitun kuuma täällä oikein on? Silu tekee sitä kuukoffa nopein. Täällä on sentään 25-32 astet, niin ei mikään ihme. Joo, sit vaan pitäis käydä huoneet läpi ja tuodaan nuo rahtilokit. Mä siis löysin ja pikappasin jotain, mun ei ilmestynyt itselleni ainakaan mappiin mitään. Ei sinne briefing tabii. Ei. Eikä sinne ilmestynyt mitään uutta tabii niillä? Ei mun mielestä. Ei mulla ainakaan. Okei. Okay. miltä se näytti? Se oli semmonen top secret dokument. Mä oletan, että... Aska. Herra Zeus on tässä kuulolla. Se rahtilogi pikkaappaus ei tehnyt mitään, että jos laitat karttaa vaikka merkillä, että mitä siihen piti lukea. Keräytään alakerta. Ja mulla on vieläkin ase niin kuuma, että se kukoffaa. Lupa poistaa silukka. Mitä varten? No, me ollaan niin paljastuttu jo. No, joo, mutta se ei se viilennä sitä maagisesti sitä asetta tässä kohtaa. Ei tietenkään, mutta... Joo, otetaan vaimentimet irti. Mä otan rapittää. Sama huone lattia laksu. Oi vittu. Mä vuoden, ottakaa hetki. Mä riipäkkään lippaita, niin mä en kerkeä. Riipäkkää vaan kaikki muutkin, jos teillä oli vajaita lippaita. Sieltä self-interactista. Ei tuu ikäviä yllätyksiä, että joka lippailla onkin kaksi luotia, jos ei tullu mitään, Zeus. Jumalauta! Kärsivällisyyttä. Laitan vaikka Discordiin ne, mitä me löydettiin, ne tiedot. Marko, mitäs teille kuuluu? Olis me paremminkin kuin... Mulla on vähän aika kuullut teistä mitään. Mitäs ongelmaa teillä siellä? Ase oli kumentunut. Ei kai su mihinkään. Meillä oli vähän samaa ongelmaa. Ei saatu intteleitä. Ei tänne diskoon. Me päädyttiin ottaa vaimentimet vaan irti. No, te voitte päättää, että haluatteko tehdä samanlaisen, vaan meinaa, että teet löydetään varmaan helpommin sieltä. Westissä ja Eastissä tulossa vahvistuksia. Westissä ja Eastissä tulossa vahvistuksia. Nyt me lähdetään liikkumaan pohjoiseen päin. Millaisia määriä? Puolellinen kummallakin puolella. Squadillinen jalkaväkeä tulossa molemmista suunnista, East ja West. Well, better move. Mitä sulla taas kukoffaa se vittu? Mä en mä mitään ampunut edes. Vittu jenkkiä se. Mun takana rautis tulee kohtuun nurkalla.
Mikanella se istuu pikkulintu nordtisessa puolella. Toista. Minikani pikkulintu. Minikani pikkulintu. Saatiks me niitä ilttelee mitään kautta? No ei vissi. Se minikani tekee uuden kiekon kohta. Suojaan. Ilmasuoja. Laituri 1. Lähetään Northwestiin. Jos on vihollinen tosi edes olevan konttien takana. Eko. Tuossa kontin takana on vihollinen. Tapoin 6 hekkausta. Fucking nice. Vihollista. Juokse vittu seinän läpi. Vittu mikä mulkku. Ketellä on lipasti vaan ne? Vihreä. No, vihreä, kun pystyis vaan vittu käyttää sitä, kun se ei kuule. Mua on ihan vitu vähissä panokset, saako teiltä? Hei, ota mun repusta. Ota niin paljon kuin tarvii. Mulla on yksi vielä univormassa. Joo, kiitos. Jes, lähdetään tuosta avoimen ohi tuonne rekkaperäkärryjen väliin. Aksu voi mennä ekana. Roki voi mennä peräs. Mekin. Tää Froggy on maassa täällä. Tuu ihan suojaan tänne rekkaan. Suojaa, Rautas. Juu, mietin vaan mistä kohta. Onks Akso pystys vielä? Juu. No, kuuluu vaan sellanen ääni. Jostain sieltä Eastistä päin kuuluu laukauksi. Sain yhden. Mä herätän Frogin epipenil. Joo. Päästään liikkeellä. Mä laitan splintisen jalkaan vielä. Ja sitten jatketaan tonne pohjoiseen noitten konttien väliin. Southeastis tulee erilleen tulta, mut mä en näe sitä. Se tippu. Jes, liikutaan. Froggy ja Rautis voi mennä ekana tonne johonkin konttien väliin.
Jes, matka jatkuu. Juu. Onks mä dokkeen ja haukunta? Joo. Olo tässä Marko. Teidän inserttipisteestä lähestyy noin 5 miestä. Ne just tuli alueelle. Kuitti, me ollaan menossa siihen L1-laiturilla, että ne on siinä aika lähellä. Tästä ylittää. Onks voi vaan mennä vaikka ekana? Ai ai. Progi ja rauhtis. Joo. Lentsikko. Oi vittu! Kuukko off, AKV. No. Joo. Joo, tuo lentsikko. Joo, miten tää ase käy näin saatanan kuumana täällä. Joo, ei tää kyllä ihan niinku realistista on. Jatketaan. Mä paikkaittelin vielä. Okei. Noin, se on paikattu. Ready. Edetään tonne muurille. Selvä. Siit voi frogi vaikka mennä kana. Auttis peräs. Mennään aira toisella puolella. On overwatch ja compromised. Päästään pois. Kuitti, ottakaa irti niin paljon pystyttävää. Jos pystytte jossain kohtaa, niin menkää johonkin niistä muista overwatch-merkeistä. Koitetaan ykkösen.
Yes. Ottelkaa vähän sen taaksepäinkin sitten, kun jotka tuuttakaa perässä. Se, joka tulee aina viimeisenä, niin voisi katsella vähän sen taaksepäinkin. Joo, Froki kattoo. Okay. Oho. Ei mitään. Odin iskuryhmälle ollaan havaittu liikettä veneellä, mahdollisesti raskaasti aseistettuja. Meri ei ole enää sit turvallinen. Eli kohta on tulossa aseistettuja veneitä. Ei voida enää ekstraktaa tuolla sillä paatilla, millä tultiinkin. Me voidaan kyllä silti uira, mutta me silti hukut. No ei meillä mitään 3 kilometriä uida. Mitä voi tulla? Niin, ja kun meidän tarvitsee nousta hengittääkin välillä. Se on toi. Meillä on rebreather, ei meidän tarvitse nousta. Jatketaan vielä tänne. Ai niin, joo. Northwestiin. Lähetä. Hmm? Ei mitään. Ei, se ampuu sieltä laiturilta. Meen ylittää. Ei voi ainakaan syyttää, etteikö koita. Ylitän. Miksen mä laita sitä vitun kiikaria tähän, kun... Semmoisen otin ja nyt pitää ampua pitkältä. Jaa, Frokilki ruppee kuukkaa. Fire-pistooli vai skukkofaile? Ei, tuolla tieli juoksee noita ajia. Ah, okei. Tuota... Vittu, että on kyllä hankala ylitys. Jatketaan tonne Northwestiin vielä. Tos on jotakuta. Onks Froggy pystys vielä? Ei, Froggy on maassa. Kova on ne. Ei. Mukaisin, että voi vittu, se meni kyllä ylitä. Ei tässä. Rautis pystys. Joo. Ihan hyvin, että toi tossa peittää. Froggy tarvii odotella saliinia. Mä dragan aksu Froggy tän syrjempään. Joo.
Jees, Froggy herää kohti täksä. Ota se kantoo sillä aikaa päästä eteenpäin. Joo. Mulla on vielä 3 niitä pipeneeni. Niin saadaan kyllä herätetty. Joo, ai nyt se jäljäs. Ihan samalla kuin mulle kävi, kun mä otin sitä mukaan. Tää ei oo enää kivaa vittua. Marko on saapunut Overwatch 1:lle. Kaksi astetta ei ole ihan vielä sillä tavalla, että pitäisi kuukautta. Joo, ei. Se on ihan epärealistista. On kuitenkin aavikkosodan käyntiin tehtyjä aseita. Että... En mä tiedä, kun se on SPR. Se on sukellusaseeksi tehty. On tyyppiä hengissä tuolla. Alkaa olla liivejä. Alkaa olla mitä? Liivejä. Alkaa polo, että älykkösen pohjaspuolella. Patrulvene. Lisäksi L2:sta etelään tiellä näkyy vihollisen jalkaväkeä. Meillä ei ole suoraa näkyvyyttä älykkösen katvojen takia. Mietit, että tuleeko sitä? Siellä on aseistettu partiointivene. Siellä pohjoispuolella. Älkää kurkkako sinne, ettei tuu turpaa. Eikö ihan pikkasen? Ei. Mä lähetään tuonne laivaan menee. Täydennysmies saa kunnia juosta sinne. Tossa on onneksi kallio, niin niillä on hankala närmeitä. Kukaan teki kans sit samalle. Joo. Peski on maassa. Sit pihan tätä. Voi vittu. Mitä? Mä pukasin tuohon saatanan konttiin. Mitä vittu? Mä vähän luulen. Ei sinne tarvii edes ihmettää, kun voit olla täällä portaat alas auttamaan. Pick up Intel.
Intel found. Ja Intel found. Saitte noit Intelei, mitä mä löysin. Sieni on dead. Vittu, mä tarvitsen lainaa. Hyökkäysryhmän ainoat jäsenet kaikilta tiedoksi. Mä olen tosiaan ainoa, et mitäs mä nyt tän teen? Oi vittu, aseta räjähteet ja TTS tonne LC-stickille. Me lähetetään piikot hakemaan, saatte samalla vähän tulitukea siitä. Paul myöskin LC-sticki, varmistakaa et se on safe. Lintu laskeutuu, lintu ei odota. Kuitti. Kuitti. No, juttu on hyvä sen, että ainakin pitäisi pommipiisat. Hitto, kun kusia hätääkin on ollut jo hyvä aikaa. Miksi se on avattu toi inuvu? Tolla tavalla. Älä sano, että mäkin. Huh, ei sanota. Tässä kontissa on varmaan jotain tärkeää. Mut. Ja tässä B-Quad, kuinka lähellä ootte LC-stickiä? Erittäin kaukana. Teknisiä ongelmia, mut eiköhän tää tästä. Asia selvä toi. Jos te olette jossain suht turvallisella alueella, niin merkatkaa savulla lokaationne, niin me poimitaan teidät.
vihreä savu havaittu, laskeudutaan. Tää ei oo kyllä turvallista. Marko nousee kyytiin, mikä poolotilanne? Otetaan tulta vähän joka suunnasta. Ei oo turvallista. Akuitti. Piikuat tulee. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. No periaatteessa L1:n tuo... Mikä tää kopteripädi tää paatin päässä niin vois olla, jos vaan pidetään kiiret. Se ei onnistu, teikkäläisiä ammutaan just sieltä etelästä päin, et toi... Koetaan jos mä pääsen houraamaan sinne nokkaa kohti, niin siitä ehkä tai laituri päästä. Eli northeastin pää. Juurikin näin. Selvä, katota. Sua ammutaan vähän isommal jollain miniganilta tuolta jostain southeast. En tiedä, että... Milläs mä täältä nyt pois pääsen tuolta? Marko, me ollaan täällä keulassa. Marko? Ai hemmetti, mä tulin just paatista ulos. Kuitti, me laskeudutaan sitten tohon ajoneuvojen viereen. Joo, mä tiputin viireen savu. Vittu vaan. Kiipeppäs tänne kyytiin. Tullaan. Ja teknisiä ongelmia. Selvä. Häivytää! Go. Aivan juu. Business. Detonate. Toivottavasti edes jotain meni paskaks. Succeed.
kanssa. Eikö sä rauttis sieltä jotain intelliä? Mitä niissä luki? Tuliks ne näkyviin? Mulle tuli käskyt. Siirtäkää rahtikoodinimi Delta X-Ray Whiskey Utesin lentokentälle. Teitä odottaa vastas... Okei, okay, toi käydään se toinen intelit sit läpi tos, kun ollaan laskeuduttu. Selvä pyy. Onneks tää kopteri kestää hiukan enemmän rankasu. Tää on kato moderni prototyyppilaite. Juu. Olis jollain perus Chinookil koittan, niin ei olis. Miehiä tuli vähän vähemmän takaisin. Joo, enkä edes oo ihan vissi, et meniks sieltä kaikki kohteen. Oli vähän pommien taskusta saamisessa ongelmia. No niin, toi. Tosiaan, intelit. Mitäs sieltä ne tuli sitten? Joo, kaksi. Käskyt. Siirtäkää rahti koodinimi Delta X-Ray Whiskey Utesin lentokentälle. Teitä odottaa vastassa kenraali Visma. Terveisin Strigoi. Ja sit löytyy logit. Laivojen numero ja rahtilogi. Joo. Tää voi se laivalogi toi vasta tonne. Mua hiukan vitutti nyt kyllä toi. Mut joo, hei. Mission sukseen osittain jotenkin. Joo, toivottavasti. Pieni hetki. Skenaario flow ja... Marko pääs hengisulosta, mä näkin sen itseään. Great success! Semmonen... It's somewhat success! Oi, oi, oi. Voi vittu! Oliko vähän codmodeja tungettu siihen hekoon? Kuine? Ei mitään, tässä vaan kateltiin. Siis tuo... Joo, mutta ei se codmodin kato sitä ainakaan auttanut, että eikö olisi pelaroottori voinut mennä. User was moved to your channel. Joo, siis tuo akopteri, se on sitkeä. Codmodissa ainakin. Ottaa huomioon, kuinka isot kaliberit sitä jauho. Joo, mut sentään sen verran matkan päästä. Äiti Maria suojas. Jep. Joo. Oliks tästä vielä toinen osa vai oliks se siinä? Ei, tässä oli vaan tää. Okei. Okay. Mä rupesin tossa miettimään, kun sä niitä intteleikö syytät hetkone. No siis, helvetti. Kun mulla oli niin hieno visio, mä laitan tonne. Off topickiin tai mihin mä en laittaisi vaikka. Generaliin. Tossa on se intteli, mikä siellä, minkä aksun piti saada. Jostakin syystä sen ei sitten toiminut. Se oli sitten tosta saanut katsoa sitten, mikä niistä on se. Joo, ton mä sain itse. Joo, mutta se olikin, sen mä laitoin lopuksi vaan testiksi, että toimiiko ne intelit edes. Joo. Ai, se on tosta nyt aika nopeasti saanut. Vittu, kun siinä olin siellä laivan ruumassa ja sit tapoin sieltä se yhden jampa. Sit katsoin, että Frogikin tuli sinne, alkoi paikkaa ittees. Rauttis kysyi radioissa, että saitteko te ne intelit? Avaan kartan, katon, että joo, kyllä siellä intelivälilehti on ja sit mut ammutaan, kun se heräskin tai juttomuudesta vielä se tyyppi. Sit se ampui Frogiin kanssa. Joo, se ehti telottaa teidän kaikki ennen kuin mä ammuin sitä selkkää. Joo, ja Aksu kuoli siihen, että kun
meni tajuttomaksi ja sit se vissiin hakkas, koska kollisioonit, niin mm-hmm. paskaksi. Mä koitin sulla teleportat siitä pois ja hiilata, mutta ei ehtinyt. Mä sain koko missun ajan, mä olen selvinnyt ihan täysin hengissä ilman mitään ongelmaa. Ja sit toi vitu, menin tsekkaamaan, että aukeakohan nää kontit. Leikit hengelläs. Olisi pitänyt tajuta siinä kohtaa, kun ne leijuu siinä ilmassa, että älä nyt saatana meidän lähellekin. Joo, oli joku ihme bugi, että mä vissi sieneltä sai pommit ihan hyvin, mutta sitten tää hitto, frogi, niin kun mä avasin se inuvu sulkee itses välittömästi. Mm. Joo, en tiedä mikä siinä sitten mahtaa olla. Niin, se varmaan sit tunnisti peliä, että sä olisit siirtynyt liian kauaksi, jos ne kollisionit pukas sen laivan kanssa. Joo, mä huomasin kanssa, että siinä on jotain kollisionia siellä ruumassa. Aika läppää. Mä luulen, että sniput pärjäs paremmin kuin me. Hengis ne ainakin tuli sieltä pois. En osannut mihinkään. Oliks mä 5 kertaa sitten täällä? Mä vaan sähläsin niitten optiikkojen kanssa melkein koko kierroksen. Itseasiassa ainoa, missä sieltä tuli se mysteeri-iskujoukko, niin mä lähisin heti ensimmäisen vaan maihin, että mä en ehtinyt ampua sen kertaakaan. Ainoa kerta itseasiassa, millä mä ammuin kunnolla, oli se, kun vieraalla ylikuumeni se ase, niin sitten mä koitin ruikkia mun paska-optiikalla sinne jonnekin 700 metriin. Meillä oli kans sellainen, että siinä vaiheessa, kun me päästiin sinne siinä toimistoon, missä ne logit oli, niin meillä alkoi kaikille ylikuumet aset. Me otettiin vaimentimet, se tiedätti, kun vaimentimet lisää sitä lämmökertymistä. Niin silti välillä. Mä olen edelleen niin kuin ylikuuma, niin mä mielestäni laskin sen johonkin, mitä 0.1 vai mihin se oli silloin viimeksi lipetessonissa. Mä en tiedä. Jouduttiin vähän väliin vaihtaa pistoolia, kun alkoikin kukofaase. Jesus, ehkä sen voisi ottaa kokonaan pois käytöstä, kun tuntuu, jos siellä on vaihtoehto, niin joo. Siis siellä on toi se multiplier tai mahdollisuus siihen. Aa, ja sitten on ihan sillä, että voi ottaa kokonaan pois. Mä sanoisin melkein pois päälle. Tai sitten sen voisi testaa, että jos se toimikin toisinpäin. Se kerroin, jos se onkin toisinpäin. Että pienempi on niin kuin nopeampi kuin koffi. Joo, siis kun mun ase, mä katsoin vielä sitä niin kuin aseen lämpötilaa, ei se mennyt niin kuin yli 3 tai 4 palkin ollenkaan. Joo. Se on silti nois rynkys, se on vähän liikaa jo. Mut se pitäisi ehkä testaa, että jos sekin toisipäin, että pitäisi olla isompi luku, että sit se kukoffaa, niin kuin ei kukoffaa niin herkästi. Joo, se, kun pistää kursori siihen pääsiin, pitäisi lukea, että mitä se tekee, mutta jos se ei lue, sit se täytyy testaa. Ei, se on vähän laiska niitten kanssa. Joo, niin joo. Pitäisikö katsoa sitä koodia, miten se laskutoimitus menee? Sitten vaan pistää yhden kertoimia testaa ja pistää toisen kertoimia testaa, kummas kestää kauemmin. Niin, mutta sitten vaan osaisi sanoa, että mikä olisi hyvä numero siihen, jos tietäisi, miten se laskee. Niin. Käytäntö on eri kuin koodi. Mitä? Joo. Ei tässä ole mitään järkeä. Mä luulen muuten, että ne termalit sekoitti enemmän kuin mitä ne auttaa. Ai joo. Kun siinä termaleissa ei enää sit mitään muuta kuin lämpimät jutut, niin siinä menee niinku tilannetta jo kokonaan, kun sä et näe yhtään, että missä on suojaa ja mistä viholliset voi tulla ja tälleen. Niin mä lakkasin käyttämässä niitä jossain kohtaa sit. Kun... Joo, tossa on juuri se huono puoli, kun ympäristö on lämmin. Että ympäristö tarvitsisi olla paljon viileämpi, niin sitten sä näkisit hyvin. Se oli, termali oli hyvä pitää hetki päällä, että sä vaan skannaat ympäristö. Niin, mutta sen jälkeen, kun, tai teillä oli eri asia, mutta sitten sen jälkeen, kun meillä alkoi ne ekat kontaktit, niin siitä ei ollut oikein hyötyä sitten enää. Kun... Eikö se ollut niin valostus se, muutenkin se alue? Joo, mutta siis termalit ei näe silti, termaleit ei kiinnosta valoa. Joo, ei. Niin, mutta siis en mä tiedä, tarviiko termali välttämättä silloin. Niin, mutta siis Aksukin sanoi tuossa, kun spektattiin, että se käytti vaan, jos jostain ammuttiin ja se ei nähnyt mistä, niin se vilkaisi vaan termaleja. Ei muuten käyttänyt niitä.
No siinähän ne kaikkein parhaimmillaan. Eikä sillä lailla 247 pääs. Saa se pienen katsauksen tilanteesta, että missä porukkaa menee. Joo, se on vaan joka ikinen lehti ja ikkuna ja kaikki blokkas sen, niin siitä ei ole hirveästi vilkuillessakaan hyötyyn. Mutta anyway, oma vika se oli, kun niitä käytti. Joo, tuosta puheen ollen, niin se on vissiin korjattu se bugi, että ei skopeista nähnyt termaalkakkulla läpi. Nyt näkyy. Juu, jossain kohtaa huomasi, että... Riippuu skopeista mun mielestä. Se ainoa akokki, minkä sä olit laittanut sinne. Niin, en tiedä. Täytyy itsekin tesmailla noita. Ei kun niin, hetkinen. Toimihan mulla akokin kanssa. Mutta ei se hirveän helppo silti ollut ampua sillä termalilla, kun ei nähnyt yhtään, että mihin se luoti lentää. Se on kyllä tosi itsekin huomasi, että ei ole tottunut käyttää niitä enää. Niin, ja sitten oli se, että kun mä en antanut teille tracereita tällä kertaa. Niin. Ja se oli ihan sen takia, että kommunikoisitte enemmän sitten. Ainakin sitä mä hain siinä, mutta en mä tiedä milloin se toimi. No, sen verran vähän oli viollisia, että... Ei tarvinnut kommunikoida, kun sen kun ampuu vaan pojessa sieltä. Pääosin joo. Mut eikö mun mielestä sen kummemmin mitään vikkaa, että arma on arma? No se, mut omasta puolesta harmittaa kyllä toi, että Intel kusi siinä. Niin, olis on tossa nyt vissiin jonkunmoinen pähkinä ollut purtavaksi siinä. Tosiaan, se olisi toiminut, niin en tiedä kuinka perillinen oli maajoukot siitä, että mitä kontteja ne lähtee etsiä, kun siinä oli useampi niitä lääkejuttuja. Niin no, on toi nyt hyvä aika nopea lukea tuosta, että mitkä on liikkeelle ja mitkä ei. Se on kuitenkin vain yksi, mikä on niinku paikalla. Jep. Et muut tuossa oli sillä ajatellut, että toi mikä oli tuonne Rioon. Ei Rio, mihinkäs se nyt on? Niin olikin. Toi mikä oli Kiinaa menossa, niin se olisi matkan varrella sitten käynyt jotkut hävittäjät hoitamassa. Ja sitten toi yksi, missä oli lääkintätarpeet määränpäänä altis, niin sitä kautta sitten on ehkä jotain altikseen siirtynyt ja siellä tapahtuu jotain kummia. Niin hetkone, niitä oli useampi laiva vai? Katsotaan generaalien tuon listan. No vittu, kun mä luulin, että yksi. Teitä tuossa niin hirveästi olisi ollut niin kuin tehtävissäkään. No, niin, mä siinä just aloin vaan siis sitä miettiä, että meno oli jo sen mukaista siinä vaiheessa, kun se Intel oli päästy. Että... Joo, ja meillä alkoi olla kaikilla ammukset lopussa ja siinä vaiheessa, kun päästiin sinne ekalle laivalle ja tällainen. Niin, mutta siis tässä just, jos katsoo listaa, niin ei siellä ollut kuin yksi laiva laiturissa. Mutta siis... tai mitä? Lorellisesti. Niin ja siis laivoja matkalla. Ei ole mitään plot-holeja. Niin, laivat oli matkalla tai jotain. Kyllä mä olisin pommittanut tuon 595. Miksi? Ei teille mitään anneta. Ei. Tässä juuri Pirkka kolmosta. Miten laiva pääsee Poriin? No, mitä vittua? Tää on satamakaupunki. Täällä on satama. Miten vittua? No niin, Porillekin on häiri paikassa. Joo, mulla on mapsi auki. No niin, nyt ota se mapsi auki ja laita siihen, missä sä kuvittelit sen olevan. Niin sit laitat kuvaa siitä. Se olisi ollut tuolla jossain Tampereen pohjoispuolella. Mitä ei se joku rannikolla ikinä käynyt. Kaukana kaikesta. To be fair, mulla on varmaan vielä paskempi tuo maantieto. Mut kyllä mäkin ton tiesin. Nyt tiedän missä Pori on. Rahmo on se eteläpuolella. Se käynyt Lahteen lännemmässä koskaan. Mä oon kerran käynyt Vaasassa. Se oli kyllä kokemus.
se on niinku on kerran niinku rannikolla käynyt. Mutta joo. Ihan hyvin toimi tiimityö. Tossa. Ja vähän pakko siinä on toimiikin, jos on 4 pelaajaa vaan porukassa. Joo, se meni kyllä niin kuin yllättävän hyvin. Tai no, Frogil nyt ehkä meni paskite. Kun 5 kertaa maista jotta. Jonkun se otettava luoti vastaan. Kyllä. Niin. Mä olen mielestäni kamalasti niin kuin aina etulinjassa, mutta en mä koskaan kuollut. No mä laitoin sua sinne sen takia, kun mä tiesin, että sulla pelaa silmät ja tähtäystaidot ja näin edespäin. Suurella. Ne laivatkin seilaa. Niin ja sä niin hyvin osoitit, että sä et ota sitä luotia vastaan, niin sama se nyt sut laittaa sit ensimmäiseksi, kun sä oot semmonen onnenhanhi. Tilastollisesti sinä selviät. Mene. Plus, kyllä nyt täydennysmiehet laitetaan ennen vakiamppoja. Niin, täydennysmiehet on vielä sentään halpoin. Muihin on mennyt vaikka kuinka miljoonaa koulutukseen ja varustukseen. Niin. Kuuliksä jokut, kun tää saatana täydennysmies meinaa rupea hoilaa siellä vitun veneessäkin? En. Mä olin itse asiassa seuksena koko ajan siellä laivalla vaan, että mä en ollut kertaakaan niinku näkymättömänä kuuntelemassa teidän vittuilua mua kohtaan. Kuulehan se silloinkin, jos kameralla menee lähellä. Joo, mutta mä olin enemmän siellä ylhäällä. Okei. Okay. No mitä hele? Mä lauloin Shanghai-valoja siellä. Tollakin on varmaan hyvät tallenteet siitä. Ensiksi kysyy, että saako laulaa? Ei. Sitten 5 minuutin päästä rupeaa kuulua hoilausta kuitenkin. Lähettääkö muuten mitään tanssivia merimiehiä? Joo, kyllä me pysähtiin siinä alus niiden viereen katsomaan. Siis, meno on kyllä vitu. Meni Google Mapsissa, katselin teidän kotikaupunkia. Meni sitten Mäntyluotoon. Katoin, että täällähän on joku tämmöisen, että niin kuin, kun tuonne Mapsiin voi nykyisin tehdä, että kun ihmiset voi käydä kuvaamassa sinne. Ostaan tuonne off-topikkiin. Niin täällä on tämmöinen aivan vitun paska kuva, mutta mun mielestä tämä kuvastaa teidän kotikylänne oikein hyvin. Mun mielestä tuossa on ehkä poliisi silleen ase edellä. Sieltä se kyllä näyttää. En kyllä tiedä yhtä. Kaunis kuva. Selvästi. No, mekä itse katsoa tuonne Mäntyluotoon. Menkää itse Mäntyluota, niin tiedätte, mistä puhun. Tuossa on toi Kallon majakka. Siinä se oikealla, tuossa menee toi tie tekee tuommoisen lenkin, niin siihen kun väimitte ittenne. Niin. Normi päivä. Mä tiedän, näyttäisihän toi sillä, että voisi periaatteessa luulla, että siellä on joku, mikä toi bipod-systeemi jossain kamerassa tai aseessa. Silloin tripodi siinä sen edes, renkaan edes. Joo, mä ajattelin kanssa, että näytti ihan siltä. Selvästi ampumaharjoitukset. 50 käli siinä kiinni. Sen kun näkisit, että vittu kafe Kallossa, saatana joku ampumaharjoitukset. Hei, joku ajetaan poristoi tossa, voisiko ollut viime vai edellisviikolla, niin toi, mikä tää on? Se hummerin jälkeen, mikä tuli korvaamaan se, mikä tuossa MATV Armassa on nimitetty, se virallisnimeä, semmoinen just M-rappi ajeli täällä. Siinä oli kans tykkitorni. Nice. En tiedä mihin oli menossa, mutta vittu se oli uljas ja iso. Eikö se ole muuten? No onhan se, kun paljon sinne menee. 4+1. Joo. Joo. Ja sitten siellä on panssari vitusti ja varustussäiliö. Mikä olisi nähnyt sen täällä Mansessa enää jotta? Siellä olisi töhön varusmiehet eksynyt. Niin, toi RG32 vissiin. Designated nimitys. Niin toi, joo. Mut joo, toi, jos porukalle maistuu vielä, niin vois pelata Liberationia.
Mä varmaan poistun tilaamaan pizzaa. Mä poistun vaan sen verran. Käy kusella koko vitu missua ja pirätellä. Se oli patulla.